Uma boa. E a comanda? É, isto é só depois para dar anda, gosto, né? Liga mais, nunca mais. Mennä te lähtee? Sehän pelaa ilman näyttää. On se ihan hyvä. Ei sovi kysyä, se on se kysymys. Jäähylle, jäähylle. Tuonne valmiikkana. Mitäs edes tuttua teillä on siellä teidän kerhopoikille? Se Kettunen tulee kaapista ulos. Älkää. Kertokaa vaan terveisiä. Graneessi, graneessi. Nerokas. Ei se ainakaan luista. Ei osaa. Ei meillä oikein kukaan osaa luista. Ja mulla on ihan hyvä kyllä toi teidän käyttö. Naholla, naholla. Sitten mä unohdin. Tuo ohjaa. Mikä se on? 34. Joo. Aina tykännyt sitä numeroa. Miten sä sain? Mitä? Mä miten mä no, sain oikeesti. Oli tarjolla jotain niinku 3-4, 3-7, niin mä en niinku pitää mitä tässä oli 3-4. Tiedätkö sä miksi mä otin oikeesti sen? Se on isoin paita. Tämä on iso jätkä. No, kyllä painoa ihan helvetti, 85 kiloa. Mutta niin, se on mukava, kun on lörppöpaita päällä. Tää näyttää, kato kiva, kun se lepattaa. Ei tarvitse, vaikka luisterissa on kova, niin se lepattaa näin. Meillä kun Hamina-pelejä jälkeen kupille mennä. Kupille mennä. Minne? Mitä? Mä lähden jotain huomattavaa. Mites Nikke? On Nikke hengissä vielä. Asuu omassa kodissa. Joo, se on muuttanut vaan. Armeijassa töissä. Onko? Kersantti. Vielä vähän. Välivuosi. Tämä varmaan Satahamina vuonna 2018. Ei vaan, en mä tiedä. Mulla on väli... ensi viikolla on. Santahamina 2014 tammikuussa. Se on heinäkuussa. Mä menen sinne. Joo. Ja tiisaa. Joo. Niin mulla on välivuos. Mä muuta ensi jouluna kato omaa kämppää. Tampereen sydämeen. Se sit karkaa ihan käsistä. Tervetuloa vaan. Poltetaanko paskalla maan tasalla. Tässä kaikki on. Joo. Kerrostalossa.
auto altaaseen. Joo, siis sehän on Tampereen suosittu äijä. Oi, kaikki tietää Keni. Karalahti. No miksköhän? Se on niin vitu hyvä. Kuinka ollakka se kaa? Sillä nökömällillä. Ehkä. Mä oon ollut varmaan kuukauden nyt ilman. Tällä viikolla on alkanut maistelemaan taas. Ei sitä mitään tullut. Mistä? Ilma. Mitä? Mä ajattelin, että sit maistaa. Ja siitä aina tulee. Niitä on mukava kavereita napsia. Sitten käy vaan purkit sinne sukanvarret, ei oo piiloa. Tulitte kattoo rullakiekkopeliäkin. Se meni aika huono. Ei tee koko peliä. Mitä? En mä muista enää. Se on kyllä ihan saatanan kiva. Tätä niin... Playereissa roihahti sitten. Pinnaa ja tuli. Sitten sato kun... Kerron nyt! Ei, en mä viitti tähän kameraan sanoa mitään. Tätä niin, kun siinä oppii jarruttaa sen, tiedätkö silleen kunnolla. Oletteko katsoa mitään pelejä? Niin kun silleen oppii jarruttaa ja oppii luistelemaan hyvin, niin sit on niinku ihan piteleminen. Se on aika vanhoja käyriä, kato pelaa, niin nuoruuden innolla pärjää aika hyvin. Mut sitten on siellä niinku jotain liigapelaaja. Saarisen Jesse oli aika hyvä. Sitten KV:ssäkin pelas noita Lekin pelaajia, niin on aika hyviä. Saarinen, kyllä kauan. Ilveskin sai liikaa maalivahdin. Olin katsoa HPK:ta vastaan, niin oli muuten pikkasen hyvä. Oikein. Saimaakin. Joo. Se tota... Ja niin joo. Pelasi se maalissa. Vähän meni vähän ohi. Sori. Vittu, mä unohdin kamera. Se tota... Se on ihan vitukaa, kun se niinku menee veehen. Ottaa räpylää, niin se heti heittää kiekkoa mailan tukissa ja avaa siitä. Ja vitu nopeasti aina avaa siitä. Yskään kiekko ei mene rännistä läpi sillä. Näittekö tuon sen Bradleyn mällin tolle Markkulan? Mä puhuin Markkulan kanssa Facebookissa, niin tota, eka mä olin sille, että kun se kertoi syyksi, mitä siinä kävi, mä en haistaa nyt paska, mutta sillä lähti vasemmasta luistamista terää irti. No joo, pieni mälli. Mä katsoin just se on NRissäkin Matt Cookia noita kouluttanut jossain kulmissa. Kuvataanko jokainen erä? Ui saa, taas hyvä hyökkäys ja unohdin kuvat. Onks toi pöllänen hyvä? Sami pelaa. Ja Sami kyllä esittelee muijan. Menetty mies. Äiti oli heti tuolla kyselemässä, että onko mulla mitään naishommia. Mä sanoin sille, että jatkuvasti ne roikkuu lahkeissa ja vyönsoljessa, mutta en ole vielä ketään huolinut.
kävi aikaa enää käsiksi, mutta ei sekään tehty. No vittu, mä oon tyhmä. Ai niin, neekeri. Niin se Lapanen. Lapanen hävisi jonne. Mikä se sinne olisi joutunut? Mä näytän. Tää on laittu. Onko se neekeri hengissä vielä? Aika on. Kansilla on vähän... Se ei oikein hallitse sen roppaa. Sätkynukke vähän. Toi on mun hyvä ystävä, toi Laitin. Se vihaa mua. Se on sanonut, että se aikoo tappaa. Käsittämätöä, ei ketään tappaa. Oletteko käynyt Raballa paljon? Et oo käynyt etten nökää sinne kattoo vaan. Se on se... Onks Nikke enää missään maalissa? Onko meidän jäämme missä on joka voitettiin 5-0. Vantaahan mit niinku hylätti. Niillä oli Jalovaara ja Juvonen pelaa ilman lupa. Mutta siis se päättyi 6-5 rankkareilla voitettiin. Kaikki on 2 kai. Se oli tuolla Tampereella, se oli aika huono peli. Niin, no. Vauhtia, mutta ei päätä. Eikä muuten oo kaulaakaan. Tuolla Ojalallakin ihan kiva numero. Mutta mieti, jos ei Petreli olisi, niin kuka vittu sillä pelaa? Tää on aika lahjakas. Oli Pohjola-leirillä. Saarisen juu. Aika taitava. Thank you.
meidän pakit vetää muuten aika nättejä persemälle ja välillä. Voi tulla tässäkin pari volttia tästä. Aika saatana eristävä asento tässä. Edetä olkitaan kyllä lenkkiä. Hakee mulle kahdesta lukkaa. Mä en tiedä, onko tullut vähän rahaa tiliin. Pitää Sakelle pitää hiasta. Mitäs te noin puuhastelette muuta? Ootte sitä töissä missä? Onko sä Alkossa vielä? Ja. Pörröpää piha siellä näköjään ja Hämäläinen ja Nousiainen. Onko toi vähän sarja? Tobe, katso etuläpä. Ville Niu. Toi kyllä jengissä aika hyvin. Thank you.
ihan purjees. Keni. Haki takatolppaa. Tää Turtiainen hyökkää. Vieläks siellä tehtä yhtään, onko se olis kanssi ja Turtiainen vielä siellä jääpallohommissa? Jaa, tää on tullut bokseripaa. Bokseri. Kone. Niin on tullut. FIFA nostaa jo. Niin. Mitäs Tobe? Niin on, mutta sitten totta kai siinä on ne uudet pelaajat. Uudet päivitykset.
ottaa. Joo. Tulee vai? Joo. Marko from penalty box. Oikeesti jatku enää jäksi. Ei kun mä ajattelin vaan sitä, että mä ilmoitan tänään. Mitä mä silloin ilmoittan? Mä muistan. En mä vittu, mä oon niin väliin. En mä jaksa niinku. Mä muistan ilmoittaa. Hän Samikin laittoi viestiä, kun mä olin täällä, että pelaatko vaan. Ei. Vähän tarjotus saada jalkaa oven väliin ja koulu loppuun, niin menen töihin sinne kun pääsen. Se on mennä aika rentoa meiltä. No joo, oh. Katsoa nyt valmistuu. Vähän on rästissä. Sä et meinaa niin kun mä lykkään vuodella. Oikeesti. Kun mä kerään rahat. Pitää lykkää sen takia vuodella, että sä olet kympynyt. En mä ollu kympillä. Mä pääsin ihan hirveellä säkällä kaupissa. Eikö aina niinku tää sä et pääsin? Niin. Ervana kympillä. Sitten mun viides paikka oli toi Vääksyn lentokoulu. Mut sinne mä en ilmeisesti päässy. Yeah, I'm
tehdä jotain. Aika nerokas. Tsemppaa kyllä hyvin. Aika hyvä veto. Tää on sillekin velkaa tänne, että saada velkoja. Nyt ne rupee varmaan pelaa.
Mä teen ton... Hyvä, jos niitäkin vois. Mut kyllä mä vittu menin kattoon, niin siellä oli Suomisarjan lohko 2, KV vastaan kuin IPK. Kaikkia tämmösiä. Diskos vastaa Nokian Pyry. Joo. Se on hyvä ominaisuus. Pokeriturnaus. Niitä, me ollaan pelattu niitä kanssa. Pussin tänne purkkiin.
tuutta. Äijät, kautta. Soitella. Moida, tsemppiä. Ei tuu mitään. Me on hävitty tää peli. Vittu mikä Teemu selänne.
Thank you.
nyt on maali. That's a big hot thing. Ostiko Pekka sulle se? Niin. Paljon se maksaa? Ära mitä auto äijään katolla mulle. Äijään katolla mä sitä paskaa Toyota Karinaa. Niin. Eikä... Ei, siis se on katellut. Mutta mä saan ehkä suokkailta tota semmoseen Seatin Ibiza. Siinähän on sillä vähän mallia kolmonen. Joo. Joo, saari. Pituuri. Aika tiukka. Tiukka vääntö jälleen. Mitä meinaatte tänään? Etkö pipan käynyt ostaa jo? En oo käynyt. Toi on ihan saatana hyvä. Toi on ihan saatana hyvä. Radamel Falcoa. Radamel Falcoa. Falcoa. Aivan helvetin hyvä. Mä olen Atletico Madridin miehiä. Joo. Ja kyllä kassaan on ykkönen. Mä kyllä pelaan aika huono. Ei se, NHL aika perinteinen. Ei se ole hyvä. Oikeesti onhan se uusi luistelu ihan hyvä, mutta ei kukaan pelaa vittu niin kömpelä. Oh. Niin kömpelä. Ei oo vielä. Ei, en mä sitä halunnut ostaa. Ei sitä yksin tuu pelattua. Mä meinasin ostaa sen, mutta kun mä pelattiin pari turnausta, en mä tykännyt siitä. Ja nyt en mä FIFA voi ostaa nyt, kun toi kodi tulee ihan just. Kodi on? Totta kai. Jontukaa puokki. Niin no.
Oletteko ollut kahdessa näitä täällä? Ei tässä ei ole kerää. On kamia yhdessä. Aika hyvä. Ei siinä kukaan uskalla ottaa pois kiekkoa. Nyt mennään vähän eri kaliberin pelaajaan. Mä olen katsoa Kerhon pelin tuossa Ilvestä vastaan, niin on se feiri aika hyvä kanssa. Tampe, tää tuolla Ilveksessä, kun nyt toita ulkomailla näitä NR-vahvistuksia ei oikein ole. Tapparella on ihan hyvä jengi. Parkkova on aika vitun kova. Olin mä siinä laidalla vähän aikaa, meillä loppui reenit. Niin kävin katsomassa siinä, kun tuli vitosen jäähy, niin siihen meni lopullisesti pitkäverot vituuksen kalpan takia. Maanantai saan iPhone. Kiitos. En mä usko. Ei se niin erilainen. On se aika hyvä, mutta se on... Kamilla on sitten. Miksi oikein sä pitäis näyttää? No siis, totta kai onhan se nyt ihan helvetin hyvä, mutta onko siinä nyt mitään eroa niin kuin neloseen? No niin. Se meni rikki. Jonttuhan sai tänne niin rippilahjaksi ton Sony Xperian. Semmonen ihan saatana nätti, se on aika kallis puhelin. Niin se oli siellä 2 päivää. Se oli RL jotain pitkävetoa kyhämässä, niin se pöllittiin sille. Nyt Juusolla oli Samsung S2, niin siinä on näyttö paskana. Se ei tehnyt sillä mitään, niin se antoi Sakelle sen. Niin Tampereella oli semmonen tarjous, että näytön korjaus 60. Ja se korjattiin se näyttö, niin sillä on nyt ihan uusi S2. Ja hyvä säkäkään. Mä näytän, tällä maalilla irtos FIFassa yksi turnaus voit. Kohta. Kato toi venkoilee tois kans. Tuo oli meidän puukätisin pelaaja. Ei toi. Tuo on kova ja hyvä pelaa. Ihan sama. Pitkät. Siitä niin tuolla maalle ratkes mulle 50 FIFA-voitto tätä kautta. Kattokaa tarkkaan. Joo. Aika hieno veivi. Tiguan.
miksei sulla kuori oo? Yeah.
en tiedä, kun toi ampulo vedettiin Sveitsiin niin tässä paskassa. Ihan vitun raju. Käsittämätön pohja. Mä en oo vielä ikinä niin kovaa vastapallo. Mä olen. Miks leiru meni työsuoja? Miks leiru meni työsuoja? En tiedä. Ei ainakaan jokereita. Mä veikkaan, että se menee johonkin Sveitsiin. Tai KHL. Nyt me saatiin Kalavuori kervas siivo. Joo. Oli aika hyvä. Oli aika hyvä. Johtavaa on menettänyt aika paljon niinku. Ei se oo. Se on aika kärsittyneen äijä niinku. Nyt kuitenkin 10 vuotta aikaa, kun se on viimeksi ollut. Huippuretaan silloin siinä mokkaassa. Silloin siinä ihan p***a. Kyllä mä aloitin, että sen tulee käsiryys. Se on aika raju äijä se valvoja. Oletko sä nähnyt Bisonsin pelejä sitä? Sehän tota niin, sehän on ihan riahuu siellä mukana. Oletko käynyt niitä bokserikoneeseen uuden? Enkä. On muuttunut. Oli äsken 6-5 jotain. Joku on käynyt napalla.
Oltiin kesällä siellä matalukkuksella tämmönen pudiskone. Se on semmonen pikku, ja siinä on pallo päässä. Kaveri veti kännipäistä ja paljon varmaan ei rauta. Enkka oli joku 750, niin veti 450. Aika kova. Varvas murpi. Ei vittu!
ykkösdivarin Teemu Selänne. Apu!